HPG. Eli mitäs se on suomeksi tuo HPG? Hevosvoimia perkeleen kivasti. Sopihan nähdä tuota. Tässä pitäisi olla nyt Oregonin ketju ja laippa 18 tuuma. Niin tuota, tää sahamaksu on 59, eli 10 kalliimpi kuin se edellinen. Siinä edellisessä oli ihan paska se ketju, tai ne molemmat ketjut. Niin tuota, nehän tää jumalisten, niin se et saa 59 eurolla edes 18 tuuman ketju ja laippa. Olettaen nyt, että sitten tuota, että sillä on oikeesti, no, Oregonilaiset. Jaahas, siellä on tuossa samat systeemit kuin edellisessäkin. Erittäin laadukas. Kytkin, kato mikä tiellä, mikähän tiellä on tuota alla. Joku toinen lappu. Eipä repiä tuo. Joo. No, otetaan se tuohon. Ja siellä on tuossa totuttuun tappaan toolkitti. Eikö siellä on nämä samat laadukkaat? No. Samat laadukkaat viilat. Elikkä tuommoinen hyvinkin tuluppa-avvan ja mitähän varten tämä on tämä meissä, eli onkohan tää sitten tuota kaasuttuja sijaittua tai jotta voisi olla. Ja sitten itse saha. Hetkinen, katsottais ensin tuota ennen kuin tähän sahaan mennään. Pikkusen erilainen on tää manuaali. Onko teillä samat madonluvut kuin tuota, tottahan vaikka sinne puunkato ohjeisiin ensimmäisenä. Onko se samanlainen? Joo, samanlainen puunkato ohje on tiellä kuin edellisessä. Entäs sitten tämä ketjuhan se ja tämä laippahan se kiinnostelulla? Oregoni siinä lukko. Ei tämä niinku tuota, kyllä tää ihan laadukkalta. Voisi ajatella, että tämä ihan oikeasti Oregonin on. Mutta katsotaan sitten vielä tätä ketjua. Tästähän myös se nähdään. Kyllä siinä Oregonin lukko. Mutta se on Made in China. Mutta näähän voidaan tehdä Kiinassa. Monihan ei tule sitä justi ajatelleeksi, että nämä laatumerkitkin voi olla kiinalaisia. Et tota, jotkut arvostellaan, että kun, jos joku tilo on vaan Kiinasta tavara, niin jotkut arvostellaan sitä, että kun tilaat sieltä Kiinasta sitä paskakrässää, mutta ne ei käsitä sitä, että ne ostaa ihan sitä samaa paskakrässää itsekin. Suomalaisesta kaupasta moninkertaisesti se hinta. Et vaikka joku tuote on valmistettu jossain, vaikka henkilöauto, olipahan minkä merkkinen tahansa, vaikka japanilainen tai eurooppalainen, joku saksalainen auto, aukaset konepellin, katot missä ne komponentit on valmistettu, niin yllätys yllätys, Made in China. Mutta tää ketju. Joo, kyllä tää tuota. Oregon siinä lukko ja kyllä tää niinku perkele, että on terävä. Tää ketju on niinku, tää voisin väittää, että tää on aito Oregonin ketju. Kun laitetaan tuohon sahaan, niin siitäpähän sen tuossa näkyy. Ja. Entä se saha itse? Tuo öljypönttö vielä. HPG. Tää on pikkusen niin kuin ehkä
enempi jotenkin sahan näköinen. Tuommoinen virtanappi. Tässä on tämä lutkutin. Eli tuo voisi olla, että lähtee käyntiin helpommin, mutta entäs tämä? Vittu, tää on ihan samanlainen. Tää vientyy heti välittömästi kylästä. Tää pikkusenkka nykäs. Tää on laitettu oikein valmiiksi nuo mutteritkin paikalla. Tärinän vaimennukset on olemattomat tässä kivehkessä. Tää pannaan laippa paikalle ja siitähän tuon näkyy, mikä se on sitten. Pikkusen kyllä niin kuin arveluttaa semmonen homma tässä, että jos nyt ajatellaan, että tässä on yhtä paljon paukkuja kuin mitä on siinä toisessa sahassa. Ja nyt tässä on uusi Oregonin ketju. Niin se saattaa muuten huskille lyvä kampossi ihan oikeesti. Minnekäpäin sitä pitää? Yleensähän se myötäpäivän kiristyy, mutta onko tämä nyt sama homma tässä? Perkele. Mä löysin nyt kannut. Tämä on kyllä haista vitun paikassa tämä. Kiristys tässä, kiristys. Öljyä pitäisi lisätä tähän kannuun. Alkaa olla finaalissa. Aika iso tankki tuossa. Niin, tätähän ei pysty kuin yhdessä asennossa oikeastaan laittamaan tuonne tätä korkkia. Tää ei niinku pysty laittamaan väärille kierteille. Tuo on tuommoinen, ja siinä toisessa oli tuo nasta. Tässä muuten tuntuu tuo, vähän niinku olisi tuo tiiviste tuommoinen järkevämpi. Tulihan tää tietysti kympin kalliimpi, ei se muuten näyttäisi vuotava. Ei se kato vuoja nyt. Ei vuotto korkki. Joo. On pialle. Tässä on tämä lurskutin. Jos se toimii. No näin eläkö lähtö. Hetkinen, tässä ei ole sitä puolkaisua. Tässä on vain. Mitä? Minkälainen ryyppy tämä tämmönen? Ei pysy. Eihän tämä pysy, saatana. Täh! Nee, kun se pitää vaan kovempaa vettä. Nytpä se pitäisi olla. Onko tässä heittämään kevyt käynnistys? On. Monhennellako? Ei sitä monesti tarvinnut.
Ennustan, että Puuskuvarra tullaan olemaan kovilla tuon kanssa. Sanna. Mutta näppituntuma on se, että kyllä Huski veti joutumme, mutta pitää niin kuin sanoa, että tuon hintaiseksi sahaksi on vahva saha. On vahva saha tuon hintaiseksi sahaksi. Ja toiseksi sitten tämä, että tämän 18 tuuman laipan ja ketjun oikeesti niin tämä maksaa enemmän tämä laippa ja ketju pelkästään kuin saatana tämä saha. Et kun ostaa tämän laippa ja ketjun ja ottaa tämän sahan kaupan päälle, niin sopii halvemmalla tämän laippa ja ketju. Siitä niin kuin maksetaan, että sinä otat tämmöisen sahan. Tämän ketjun ja laipan kylkiäisenä, niin sä saat siitä rahaa. Niin kuin periaatteessa. Mutta onhan tää niin kuin muuten, tietysti tästä niin kuin voisi tehdä ihan vaikka erillisen jaksonkin, niin kuin Kiinan saha vs tuo, mutta tää on niin kuin niin epäergonominen saha. Nämä on kulumikkat, nämä kaikki, nämä tuntuu niin kuin heti tuonne kämmenni. Ja sitten tuo tärinä.
se tulloo niinku heti tuonne kämmenni. Ja se on niinku jotenkin niinku se on heti parempi on käsissä. Tämmönen oikea ammattisaha. Mutta ja tietysti se, että hintaero on joo, mutta tuota kyllä mie sanon, että tuota en ruppees tällä niinku tämän jälkeen töitä tekemään. Kyllä tää niinku jossain käytössä voi tulla rankalla jöliä, lejille ja muuta mennä, mutta ei se on niin tuota epämukava työskennellä tuolla tähän verrattuna. Että jos oikeasti tekee työtä, hakkuutyötä, paljon sahalla hommia, niin kyllä me niinku ehdottomasti otan, maksan siitä 10-kertaisen hinnan siitä niinku työskentelyn mukavuudesta. Se on kuitenkin niin pitkä jono tunteja, minkä tuolla sahakäissä kulukko tuolla metässä. Ja mie en halunnut mitään kylmäsormisuutta itselleni niinku otto sitä perinteistä metsurin sairautta. Mut siis uskomatonta, että tuolla hinto, ja tää tuli siis lähetettynä 59 eurolla ilman toimituskuluja tämä saha, niinku lähiposti. Et tota, sitähän en tietysti tiedä mitä nämä kestää. Mutta tuota, se on uskomattomalta tuntuu, että tällä hintoa voidaan ensinnäkin antaa tuommoinen merkkiketju, merkkilaippa ja vielä täysin toimiva saha. Ja oikeasti tämä tuntuu vahvalta niin kuin vientämään tämä saha. Siinä ei ole niin kuin mitään. Kyllä mie sanoisin, että Huski tuota siitäkin huolimatta voiton vei. Niinku tuossakin nopeudessa, leikkuun nopeudessa, mikä ei tietenkään oo tuota se tärkein kriteeri sahoa valittaessa. Tai joissain tapauksissa voipi olla, mutta tuota, mutta se ei välttämättä oo se pääasiallinen kriteeri.